avaamaan peliä. Hieno pallo sinne linjan taakse sinne. Sar ehtii tähän meidän palloon. Sar vieläkin laittaa pallon boksiin ja sieltä tulee. Sieltä tulee kotijoukkueen tasoitus. Kaisesta tullut Pasanen vastassa Ölander. Latonen. Vielä siirto viereen. Sukunda laukoo ja taas tulee hyvä torjunta ja Leppu on pystyssä. Käynnistämään sitten pelaamassa sarja pystyy tässä, että tulee se kuoleva suurella kyllä. Sari iskee 3-0 johto. Voimaliin. Sukunda. Ja keskitys tulee hyvin ja Eero Markkanen on... Se laitetaan nopeasti liikkeelle Wäckström. Ai melkoisella sähinällä hän on tullut kentälle ja hän luo sitten Kristallin tasoituksen. Sitä. Nyt tulee. SJK saa
arvoa myöskään vähentänyt se, että jäi peli voittomaaliksi. Ja myös pitää muistaa, että Kenet siinä